Hörppi dörppi. Ensimmäinen keissi. Juski. Mitä tuli? Kalil AR Orange DT Patti. Wow! Velvornis, eiku siis Battle Scarlet. Miksi mulla on 2 vittu tavallista esport-keissiä? Ei. Sitten Bravo-keissi. Dual Berrettas Black Limpat, haistakaa vittu. Wow! Isku! Mitä vittua? Juski. Toinen Bravo-keissi. Nova Tempest, voi vittu. Mitä? Nova Tempest. Yeah! Tulee nyt jotain hyvää. AVP Electric Hive. AK-47 Blue Laminate. Tuliko? Tuli. Naista vittu. Open. Juski. Ja... Voi vittu. Meni millin päähän Tiiklasta. Tän on nyt ihan millin päähän. Yhden kakkutun päähän. Ja 5-7 kakka. Tuli. 5-7 kakka. Mikä on 5-7 kakka? Jäädään seuraavassa jaksossa.